tässä on vielä pieni huomio. Istuimme näissä koneissa on tosiaan 2 kappaletta, koska mitäkään tämä harjoitus hävittäjäkoneena. Tässä hävittäjälentäjien harjoitusohjelmassa. Ja siipien kärkiväli on 9,39 metriä. Koneen nopeutena on 1038 kilometriä tunnissa ja sen maksimilentolanta painaa 7750 kiloa. Tämä Toni Sutinen, joka sillä tänään lentää, harrastaa tämän lentämisen lisäksi eräilyä, musiikkia ja lennokeita. Ja hän sai jo tämän innostuksen lentämiseen moottoripuolikkojen lentämällä vedää täällä yläasteella. Hän kertoi minulle itse, että parasta lentämisessä on vapauden tunne, ja kun tuota lentämistä katsoo, niin siitä voi kyllä olla varma, että parasta se on. Ladies and gentlemen, this is Toni Sutinen, 32 years old, pilot from Sonkajärvi. He's flying this Hawk solo from Karhova, Finland. The Hawk is a 2-seater plane. It withstands half a G more G-force than its big brother Hornet. And it's a 2-seater due to the fact that it's used as a trainer for the pilots before they go on the Hornets.